Hyvät fiilikset. Joo, kun EPTs meni hyvin tuo omahan, niin ajattelin tulla tännekin kokeilemaan onnea. Että tulin suoraan lomilta Thaimaasta ja suoraan pokeripöytään. Kivoja aikoja. Avokinkki pakko pelaa. Se on tommonen, sanotaanko, tässä mun pokerikirjassa semmonen, mitä mä oon aina halunnut tehdä, pelaa aitoa avokinkki-pokeriturnausta. Se lähti kyllä aikoinaan, kun kävin pelaan ulkomaan pokerireissu, kun kaikkihan pelaa kinkkiä. Että mä kyllä vähän rakastuin siihen peliin. Se on maailman niin parasta ajan viihdettä. Tommosen 5 tunnin lento menee 5 minuutissa siinä. Varsinkin niin, jos voittaa. Häviö voi tuntua aika pitkältä, mutta se on erittäin hauska peli. Mähän kävin itse asiassa tänään ostaa kitaran, kun mä unohdin ottaa kitaran mukaan, niin kävin ostaa tekosyy itselle, niin unohdin. Mutta kävin ostaa, kun pitää kirjoittaa nyt vähän uutta musaa. Että toi uusin sinkkuhan soi nyt radiossa Suomessa ja torstaina on heti seuraava keikka ja takas paluu arkeen. No, uusi albumi, meidän uusi suomenkielinen albumi tuli viime joulukuussa ja nyt on 4. sinkku, joka soi radiossa nimeltä 35 ja siinä on Sunrise Avenue Sammun mukana. Se on hänen eka suomenkielinen biisi, niin se on aika hyvä, käykää kuuntele, jos ehditte. Ja ei sen kummallisempaa. Musiikkia, pokeria, elämä on siistiä.